Ilta, saako laulaa? Valkoista joulua tultiin toivottamaan. Perusjoulua. Laulun muodossa. Totta kai saa laulaa. Valkoinen, kun valkoinen on joulu, niin valkoinen on maa. Valkoisissa puissa valkolumikin valtaa. Voi kumpa edes joulu valkoinen olla pois, vaan miksi tummuus tulee ja vie sen meiltä pois. Tää kuuluu sisteri. Höpö, nyt kuuntele, tää on ihana laulu. Valkoinen, valkeaa joulua. Tahdomme vain valkeaa joulua. Noita tarvo sisteri, mä en annut penniäkään. Höpö. Ihan pieni hetki, mun mieheni kaivaa lompakosta rahaa. Hyvää joulua. Valkoista joulua. Hyvää joulua.